helppoa tai vaikeaa, onko se taitoa miesten maajoukkueessa? No, ei tässä mitään vaikeuksia kyllä on ollut. Et tosiaan voimia ihmisiä on ollut, niinku, kenkä nyt on tutustunut niinku, uusina. Että alussahan oli toi Lelu ja Upi ja niinku, viime kaudelta tuttuja ihmisiä. Et sille oli helppo tulla jo mukaan joukkueeseen, mutta ei mulla oikeastaan mitään vaikeuksia ole missään vaiheessa ollut sopeutua tänne. Tosi, tosi hienoja ihmisiä on ollut. Mikä on sinun tärkein tehtäväsi kentällä? Luonnollisesti mieleen tulee ensimmäisen syöttöjen vastaanotto ja puolustaminen, mutta onko jotain muutakin, mitä erityisesti pitää painottaa tai kehittää? No ylipäätään niinku organisoida tuota takakentän liikkumista. Organisoida, niinku, miten takakenttä liikkuu, varmistaa tietenkin hyökkäyksiä ja sitten just sitä puhua, että miten kukin niinku menee. Että tosi paljon niinku semmoista silleen niinku näkymätöntä työtäkin tehdään, että ei välttämättä sen pallon ei pidä niinku mullekaan tulla, että ohjata niinku muitakin ihmisiä niinku sinne minne se saattaa tulla, että enemmän just sellaista niinku tosi paljon pitää kommunikoida niinku, että mitä nyt ei kentän ulkopuolelle ehkä niin paljon näy, että mutta siis ylipäätään kaikki noin puolustus on ihan normi juttuja mulle. Olet tehnyt sopimuksenne ensi kaudesta kotimaan liigassa myös mestarijoukkue Tiikerien kanssa. Onko mieleen tullut jo ajatus, että pelaisit mahdollisesti ulkomailla jo tämän kauden jälkeen? Totta kai tavoitteena on ollut, että ensi kauden jälkeen olisi ulkomaille. Pitäisi niinku yrittää ainakin. Tosi vaikea Liberona on päästä ulkomaille, mutta se olisi niinku suhtavuus ensi kesän jälkeen. Olet kotoisin Suonenjoelta. Kertoisitko jotain taustasta, esimerkiksi isästäsi tai äidistäsi, ovatko he pelanneet lentopalloa ja millä tasolla? Isä pelannut jo silloin aikoinaan mestaruustasoa ihan Namikassa passarina ja äiti pelannut ykkössarjaa muistaakseni korkeammalla. Mutta molemmat on ollut passareita ja ei mitään sen suurempia varmaan. Olen kuullut, että et ole koskaan varsinaisesti aloittanut lentopallon peluutta, olet niin kuin johkautunut lajin menemällä salille vai? Joo, isä ja äiti mukana silloin kun pelasivat vielä, niin varmaan sinne meni aina katsomaan kun pelailivat, ettei tarvinnut jättää kotihoitoa ja näin. Sitä kautta varmaan sitten tota niin, rinkiin mennyt, että joo, tekin en oikeastaan aloittanut silleen, että miettinyt, että nyt mä aloitan lentopalloa, että just vaan mennyt isä ja äitin mukana. Kiitoksia haastattelusta.